big llama, starting all this drama. It's me, bitch. Yes, I am that llama. That llama you despise. Vaan se kännykkä. Mutta mielestäni mä haluaisin sen kuivan takkikin. Sulle kävi. Portin edessä oli liukasta mutaa. Miksi mä en käytä? Eikö sulla oikein? Mursu! Ehkä nyt Venla! Ei oikeesti saada, me pois. En mene. Sä pääset videoon. Niin, se on silti kiva. Mä voisin mennä ihan valkoiseen suokioon, koska täällä on valkoinen suokio. Tolleen livautettu. Me päästettiin hienosti paljon. Suona pitää mun kärryillä pelata. Ja kello on jotain. Niin. Mitä? Pysähdy. Ei, tai sit jollain niinku lyödä sitä jollain. Nuijalla. Niin jollain nuijalla, se on varmaan helpoin tapa. Hienoa. Koska sit se pyörtyy. Nyt se katsoo sen mitä. Nyt se on silleen, mitä helvettiä. Apua! Ota se kiinni. Tai... On se varmaan lämmittää näitä kuoleita. Mikä minä tette? Ikkeroona. Ei oo, mikä on ihana. Niin onkin. Toivottavasti mulla ei lopu kamerasta akku kesken. Hope so. Ja ajan kyllä ne muuten säpiä. Niin.